Kuka minä olen? En minä mikään saatana ole, vaikka ehkä meissä samaa näköä onkin. Ei maa ole pyöreä kuin pallo. Eläkä sinä reunan yli tallo. Maa on litteä kuin tilipussi. Ei ole pettua, sano maa Jussi. Mutta kuu, tuo vanha vahti, se valonsa antaa, kun alkaa jahti. Ihmisen koti, niin laho ja matala. Mielensä kierro. Tuo käärme katala. Turha on ihmisen rehkiä päämärkänä hiestä. Voi kuinka minun tekisi mieleni teidät piestä. On maan päällä lunta ja jäätä. Sen alla horna ja tuhat sarvipäätä. Onko elämä elämisen arvoista, kysyn minä, yksi tietäjistä harvoista. Tuo vanha viisas maailman luoja, kurjuuden taudin tuoja. On sellini kolkko kuin rotan pesä. Voi, jokohan sinne on tullut kesä. Ajatukseni lentää kuin lepakon siipi. Ja toivon kipinä mieleeni hiipi. Voi, 5 vuotta ja sama ruoka mulla. Tässähän voi kohta jo hulluksi tulla. Moi sinä vanha kierro, ketä ole. Miksi ruokaa aina moittia, haukkua? Taidanpa antaa sulle tästä pari paukkua. En sitä iloa sulle halua antaa. Parempi on muunsa pihalle kantaa. Naelmat heka kourahimet, elaatteko reiktela yks? Jossa tiisait raviruttaat keti rammokina maasäädis. On aika syntyä. Aika kuolla. Aika haavojansa nuolla.